Tehdäänpä tuommoinen pienempi lämmitin. Tuommoinen pöytämallin parille tuikulle. Tuommoista pienemmistä terrakotta saviruukuista kukkapurkeista. Mustaa heat resistanttia, niin tehdään tämmöset pienemmät tuonne huoneiden pöydille, jos saadaan tehtyä tuosta. Eli nämähän menee nyt näin päällekkäin. Näin. Jää tuonne pikku rako tuonne. Eli tähän pienempään tarvitaan pari pikkureikää tähän, että pikkusen edes ilma kiertää. Mulla on tämmönen kaakelikerä. Tällä tehdään tuommoiset pikkureijät. Tämä ulompi, niin tähän tehdään 4. Tuommoista. Sitten maalataan tämmöisellä kuumakestomaalilla mustaa käytän tässä. Tämä kyllä peittää hyvin. Tätä alempaa purkkiahan ei tarvitko tästä reunalta vähän. En tiedä tarvisiko ollenkaan. Pistetään nyt vähän. Tuo päällypurkki vetään kokonaan. Noin. Tämähän on melkein kuiva heti. Mä teen tämmöstä rautalevyistä pohjan. Tää on aika painavaa tämä. Kyllä se pitäisi pysyä pystyssä. Leikataanpa tuosta. Sittenhän mulla on tämmöstä nahaa verhotangon pätkää, niin tehdään tästä vaan semmonen koriste siihen juurelle. 10 sentin pätkä riittää. Joo, ja tähän pohjalautasenkin tehdään 12 mm reikä. Mullahan nyt ei ole kunnollista porraa, mutta tämmöisellä vähän saattaa repiä, mutta pitää koittaa siirtää. Eli nythän meidän pitäisi selvittää ne korkeudet niille. Mulla on tämmöistä 12 millistä kierretankoa, muttereita ja prikkoja. Tämä lautanen. Tulisi niin tähän. Sitten laitetaan taas nämä. Ja tämä tulee sitten tähän. Näin. Eli pikkusen voi ottaa alemmas. Tänne tulee mutteri. Tämä tulee tähän päälle. Näin. Ja tämä nyt hitsattas tähän pohjaan. Tuolla lailla. Tämä pienempi tähän. Eli vielä ylemmäs. Tuikullahan me voidaan katsoa tämä, että se saa ilmaa. Sen saisi vieläkin pikkusen nostaa. Vaikka noin. Sitten meillä on tuo ylempi kippo. Tämähän saisi tulla melkeinpä kiinni tuohon. Eli sitä pitäisi vielä nostaa vähän se. Laitetaan tuonne väliin vielä rikka ja mutteri. Tuo hitsataan tuohon. Kohta voidaan maalata. Tehdään tähän päähän semmonen pyöriä mutteri, ettei se nyt ihan näytä tämmöseltä. Tuo voidaan nyt maalata. Miten tällä samalla mustalla, niin se on saman näköinen.
No niin, koitetaanpa vähän laittaa kassaan. Tuo hitsaus on kyllä vähän semmonen, mutta tämä tuli ensin. Noin. Rikka. Sitten tuli tää lautanen. Laitetaan tuo rikka. Sitten taas mutteri. Noin. Sittenhän meidän pitää taas pistää mutteri. Sittenhän meillä olisi taas rikka. Ja tämä pienempi. Sitten pikkusen ylemmäs. Tämmöisen menee melkein loppuun. Ehkäpä pikkusen isommaksi näyttää. Rikka. Mutteri. Sitten meillä tulisi rikka. Tämä isompi. Keskitetään. No niin, pistetäänpä kynttilät tulee ja 22,6 näyttää nyt tuo mittari. Testataan. No niin, täällähän tämä pallaa. 24,2. Tämä on kyllä niin kuuma, että tähän ei pysty koskemaan edes. Mutta kyllä se lämpöä pitää kumminkin. Ulkona ei ole kuin 10 astetta lämmintä. Tämä ei ole lämmin yhtään, että ei polta pintoja. On sen verran paksua tuo rauta tuossa. Se on kyllä minä tykkään. Tuo on hyvän näköinenkin. Se nousi 25,2. On hyvä. Vielä on kynttilöitäkin jäljellä. Kyllä se tuo pienenkin lämmittää. Se on kuumakin. Ja no se jalusta ei, onneksi se ei sinne asti mene. Se on niin paksua terästä, tai paksua rautaa, että se ei sinne mene eikä polta pöytiä eikä mitään. Niin se on semmonen hyvä pöytälämmitin. Vieläkö laittaa nuo huoneet vähän tiiviimmäksi, kun vettää vähän ikkunasta, vanhat ikkunat ja kaikki. Mutta joo, jos on ehdotuksia, joku lämmityssysteemi, mitä kannattaisi kokeilla ilman, että kuluttaa sitä sähköä, niin kaikki otetaan vastaan. Katsotaan seuraava video.